omat omituisuutensa. Hyvin paljon käytetään hyväksi muiden tanssilajien liikekieltä, esimerkiksi lavatansseja, modernia tanssia, jatsia, diskoa. Käytetään hyvin erityyppisiä musiikkeja. Itse tein viimeksi 4 tanssia heavy-musiikkiin. Eli siinä oli 2 kansantanssibiisiä soitettu heavy-muotoon ja 2 kappaletta Nightwish-yhtyöltä. Ja se aina valittu musiikki tietysti vaikuttaa vähän myös liikekieleen, eli yhdistellään eri maiden kansantanssissa tulevia virikkeitä ja tosiaan eri tanssilajien virikkeitä. Oikeastaan varsinainen isompi murros syntyi 80-luvulla ja tavallaan hyvin, voinko sanoa, luontevaa, koska se vanha kansantanssi oli hyvin pitkälti naisvoimistelijoiden vetämään. Niin uuden aallon johtohahmoina olivat hyvin voimakkaasti mieskoreografit ja miesohjaajat. Ja se oli selkeä vastalause sille, tai niin kuin muutosvaatimus, että halutaan myös esimerkiksi sellaista asiaa, että mies ja nainen tanssivat saman tanssin aikana vähän eri tavalla ja erottuvat sitten joukosta. Ja saatiin sitä liikekieltä ja kaikkea muuta huomattavasti mukaan. Tämän hetken tilanne on ammattiohjaajien käsissä hyvin pitkälti ja se on myös tulevaisuutta. Eli ammattiohjaajat pääsääntöisesti ohjaavat näitä huippuryhmiä. Tämän hetken yksi suurimmista haasteista on saada kansantanssi takaisin kansalle. Eli ryhmien taidon kehittyminen vähän aiheutti myös sitä, että kansantanssiesitykset alkoivat olemaan niin näyttäviä ja teknisesti vaativia, että se vähän vierotti osan harrastajistakin. Toinen on, että yrittäisiin päästä irti erilaisista kuppikunnista. Ihan sama kuka järjestää ja mitä kunhan kansa saa tanssia. Ja hyvänä esimerkkinä tämän hetken kehityksestä on esimerkiksi Kaustinen. Kaustisen kansanmusiikkifestivaalit. Siellä illalla, esimerkiksi perjantai-iltasi Huutokatrillissa, niin pyörii kymmeniä, me sanotaan satoja ihmisiä, ihan vaan sen tanssimisen ilosta. Jokainen omalla tavallaan seuraa ohjeita, jotka huudetaan mikrofoniin. Ja siellä on ihan loistava fiilis, suosittelen ehdottomasti. Eli kansantanssi muuttui tavallaan siitä tanssijoista lähteneestä tarpeesta, mutta myös yleisön taholta tuli monta kertaa jo 80-luvulla mullekin kysymyksiä, tehkää nyt jo jotain muutakin, tehkää jotain uutta. Tämä on nähty jo. Eli jos haluat yllättyä erittäin myönteisesti, iloisesti ja todellakin yllättyä, käy katsomasta nykykansantanssiesityksiä. Suosittelen. Kiitoksia.